Tervetuloa kanavalle ja hienoa kun päätit likata videon auki. Tällä kertaa ollaan saaressa. Tarkemmin sanottuna Ilkon saaressa. Tää on tämmönen veneilijöitten paratiisi Saimaalla, hyvinkin lähellä Lappeenrantaa. Tästä ei Linnuntietä kauhean matka Lappeenrannan satamaankaan oo. Mutta tänne on tehty tommonen lyhyt luontopolku, minkä erikoisuutena on se, että siinä on kappeleita ja sen sellaisia matkan varrella. Vaikka tää ei olekaan mikään seurakunnan paikka, niin tänne on tollanen tehty. Ja sitten täällä on muutenkin todella hienot olosuhteet ja puitteet veneilijöille järjestetty. Et tutkitaan ensi alkuun vähän ihan tätä satamapaikkaa. Eli tuolta päin tähän ajetaan veneellä. Siellä näkyy laituria ja vene, millä mekin tähän tultiin. Et kiitos taas Jarkolle kyydistä. Muutenhan meikäläinen ei tänne pääsisi kuin suppilaudalla. Mutta lähdetään nyt tutustumaan, mitä kaikkea tästä satama-alueelta löytyy ja sen jälkeen käppälää toi itse luontopolku. Ja jos et sä oo vielä pistänyt tätä mun kanavaa tilaukseen, niin tee se, kun oot kattonut tän videon, niin se on aina meikäläinen tykkää ja YouTube tykkää, mitä enemmän teitä tilaajia on. Mut lähdetäänhän tutustumaan. Eli ensinnäkin kun tähän satamaan tulee, niin tässä on tämmönen hiekkaranta. Eli tästä on hyvä mennä uimaan ja sitä jatkuu vielä tolla puolella lisää. Täällä on Ilkonsaari, kylttiä ja ankkurimerkkiä ja Etelä-Karjalan virkistysaluesäätiö, joka tätä ylläpitää ja Pidä saaristo siistinä ry myöskin siinä mukana. Sitten täältä löytyy infotaulua, missä kerrotaan monenmoista asiaa. Näitähän kannattaa netistä käydä lueskelemassa lisää. Tossa on itse asiassa siitä äsken mainitsemastani luontopolusta vähän tietoa. Ja täältä toiselta puolelta löytyy Saimaan kätketyistä aarteista ja Saimaan norpasta ja näin poispäin tietoa lisää. Sitten kun lähdetään tästä tänne suuntaan, niin tossa löytyy tämän alueen vanhempi grillikatos. Hieno katos sekin, ei mitään vikaa eikä moittimista ja tosi hieno ja hyväkuntoinen tulipesä. Ja tosta löytyy ruokailupistettä. Sitten kun mennään tännemmäksi, niin täältä löytyy aivan uusi, muutama vuosi sitten tehty isompi grillikatos, missä mekin äsken tulisteltiin Jarkon kanssa ja syötiin erittäin hyvää Saimaan maidon tekemää grillimakkaraa. Se ei muuten ollut maksettu mainos. Toi on tommonen valtavan kokoinen grillikatos. Siellä on todella isot pöydät ja muut. Sitten täältä löytyy myös lisää pöytätilaa tästä ulkopuolelta. Lisää opastetta. Sitten toki puuvarastoa, roskispistettä ja käsittääkseni ton rakennuksen toisesta päästä löytyy myös WC-tilat. Elikkä tuosta noin. Ja paikan kunto on sitä luokkaa, että mä uskoisin, että tääkin tila on todella siisti. On tilava ja siisti kuin mikä. Kyllä siellä kelpaa veneilijän tarpeensa tehdä. Mut nyt mä pistän hetkeksi aikaa kameran kiinni ja siirryn ton luontopolun lähtöpisteeseen. Mut mainitaan nyt kuitenkin sitä ennen vielä, että tässä polussa on näitä tämmösiä kohteita 1–6, niin ne on nämä niin sanotut kappelit, mitä täällä on, paitsi sitten 6 on tollanen risti. Ja tossa kerrotaan niiden nimet, mitä ne on. Mut nyt lähdetään sinne luontopolupäähän. Täältä löytyy hieno puiden yhdistelmä. Näinköhän on joku ihminen joskus kiepauttanut ton koivun tohon ympärille, vai olisiko ihan luonnon tekemää touhua? Väkisin itselle tulee semmonen mielikuva, että siinä on joku
silloin kun koivu on ollut paljon nuorempi, niin kääntänyt sen tuohon ympärille. Mutta on hyvän näköinen. No nyt ollaan tämän saaren aivan toisessa päässä ja lähdetään pikkuhiljaa tästä kohti sitä luontopolkua. Se polku ei tule näin ihan tänne kärkeen asti, vaan loppu, tai oikeastaan täältä päin kun tullaan ykkösestä, niin alkoi siitä ensimmäisen kappelin paikkeilta. Mutta kohta me ollaan siinä, niin näette sittenkin tekin, että miten se polku siitä alkaa. Siitä on tehty semmonen lähes esteetön, ja tämähän on taas tämmöistä ihan niinku ihmisten käytöstä muovautunutta polkua. Ja myös täällä päässä saarta on tommonen yksi rantautumispaikka, mihin pääsee veneellä tulemaan. Nyt tulee tuuli semmosesta suunnasta, että siihen tulee suurimmat aallot ja sitten vastaavasti toi toinen puoli tuolta on sitten tyynempää puolta. Mutta toisen suuntaisella tuulella, niin toihan olisi täysin tyyni rantautumispaikka, niin siihen olisi hyvä tulla parkkiin. Ja tännekin päähän on tehty tommonen pöytä ja siinä on tommonen kivistä kasattu nuotiopaikka, mikä ei selvästikään ole tämmönen ylläpidetty, vaan ihmisten itsensä tekemä. Mut hieno pöytärakennelmahan siinä on kuitenkin. Sitten tuolla pienten puskien takana näkyy WC-tilat, et nekin tännekin päähän saarta on kuitenkin tehty, vaikkei mitään laituripaikkaa olekaan, niin WC-tilat löytyy tuolta ja siellä näytti WC-paperiakin olevan, että ei muuta kuin tarpeille, jos siltä tuntuu. Ja ihan muutama 10 metriä vielä tätä tänne päin, niin täältä löytyy se ensimmäinen noista reitin kappeleista sitten. Ja kattokaa nyt tota keliä. Kyllä meillä hyvä tuuri kävi, on ihan elokuun viimeinen viikonloppu itse asiassa ja keli on aivan mielettömän hieno. Lämpötila on noin 20 astetta ja niihin kohtiin mihin tuuli ei käy, niin on todella lämmin. Toi aurinko paistaa ja porottaa tuolta lähes pilvettömältä taivaalta. Mut joo, kuten huomaatte, niin tässä kohtaa aika kivikkoista tää polku. Ei niin tasasta ja helppokulkusta kuin toi tehty reitti sitten. Ja se tehty reitti lähtee tästä tämän kappelin edustalta tuonne päin. Kurkataan tonne sisällekin. Näissä kuulemma pitäisi olla ovet auki. Ja onkin. Katsotaan mitä täältä löytyy. Ei mennä pidemmälle, ettei viedä kengissä likaa. Mutta tällaista täältä. Ja laitetaan ovi takas kiinni, niin ei unohdeta sitä auki. Mut ei mitään, jatketaan kohti seuraavaa. No niin, nyt lähestymme sitten seuraavaa kappelia. Ja niin kuin huomaatte, niin tässä tää polku on todella hienoksi tehty ja melkein kuin valtaväylää käppäilisi. Ja tänne meneekin nämä sitten kunnon portaat, nekin jykevät kuin mikkä. Mutta näitä ei nyt ihan pyörätuolilla mennä, vaikka tästä niinku luin tai kuulin jostakin, että olisi esteettömäksi tehty. Mutta tää kappeli on nyt sellaisessa paikassa, että tänne ei ihan pyörätuolilla tai rattailla niin vaan tullakaan. Mut kurkataan tännekin, jos tääkin on auki. Ja hienolla paikallahan tää. Siellä on Saimaa. Hienosti kiiltelee vastapäätä. Kahvasta kiinni ja aukihan se on. Kamera sisälle ja jätetään jalat ulkopuolelle, niin ei sotketa. Tää on selvästi jo vähän uudempi rakennelma kuin toi ykkönen oli. Ei mitään, me palataan polulle ja painellaan nämä samaiset rappuset alaspäin. Jaha,
tässä höpisti matkaseuralaisen Jarkon kanssa, niin seuraava kappeli tuli melkein kuin huomaamatta täältä vastaan. Siinähän on hieno ristirakennelma katolla. Tää on enemmän Valaamo. Katsotaan tännekin sisälle. Ja samalla kaavalla mennään kuin edellisissäkin, että kamera ovesta sisälle ja... Oho, tää oikein sisäänpäin. Kamera ovesta sisälle ja ei mennä itse, jotta ei sotketa. Vaikka täällä olisi näemmä vieras kirja. Mutta annetaan sen nyt olla piirtelemättä, kun ei halua likaa turhaan viedä sisälle. Mut siistejä nämä on kaikki, ei näissä kyllä likaa olekaan. Et ei sotketa mekään. Ja jatketaan matkaa taas kohti seuraavaa. Ja meidän matka jatkuu ton venesataman jälkeen päinvastaiseen suuntaan ja polku on edelleen yhtä helppokulkunen. On tästä näemmä jonkin verran jouduttu kiveä raivaamaan pois edestä, kun sitä on noin paljon tuossa polun vieressä. Ja täältähän tulee sitten seuraava kappeli vastaan. Tää onkin huomattavasti isompi näemmä ja onkohan tää nyt sitten myös uudempi. Ainakin täysin erilainen rakenteelta ja muuta kuin mitä noi aikaisemmat. On kyllä ollut aika tekeminen näissä tänne, ei voi muuta sanoa. Mut kurkataanhan me tietysti tännekin sisälle, kun ollaan katsottu muihinkin tähän mennessä. Eihän tää voi jäädä muita huonommaksi siinä mielessä. Tää onkin niinku jo ihan pieni kirkkosali käytännössä. 6 istumapaikat ja vieraskirja löytyisi tuoltakin, mutta jätetään sekin raapustelematta nimmareita täyteen. Sain tossa vinkin, että mene uudestaan sisälle ja kato ylöspäin. Mehän katsotaan. Itse asiassa nyt mennään vähän jopa sisälle, että nähdään tonne ihan keskelle ylös. Siellä on hienot maalaukset. Nyt tässä on kävelty jonkin aikaa edelliseltä kappelilta ja seuraavaa ei näy. Vaikea arvioida mitä tää polku olisi pitkä, mutta jos kartan mittasuhteet yhtään pitää paikkansa, niin ehkä lähellä 1,5 kilometriä voi jäädä vähän vajaaksi. Ja täällä näkyy hyvin puupinoja ja muuta, että ei ole kauaa siitä, kun tää on raivattu tällaiseksi tää polku. Tai sitten noita ei ole tarkoituskaan viedä pois. Mutta voisin olettaa, että ne vietäisi tuohon sataman nuotiopaikoille polttopuuksi. Että mitä niitä tänne jättää, kun siinä olisi niille hyötykäyttö. Mutta ehkä ei ole vielä vaan ehditty. Mutta joo, laskentani mukaan me ollaan nyt nähty 4 kappelia. Ja niitä 5 pitäisi olla. Ja 6. sitten se joku risti tuo toisessa päässä saarta. Mutta ei tosissaan olla vielä törmätty siihen 5. Tuo alkupäässä ne oli tosi tihein välein ja nyt täällä päässä näyttää olevan sitten välit huomattavasti pidempiä. Ja sitten täällä on pahuksen kuuma. Ei käy tuuli tälle puolelle, missä tää polku kulkee, niin käytännössä lainkaan, mutta aurinko porottaa tuolta ihan suoraan kuitenkin. Ja nyt näyttää sitten edessä olevan vielä tämmönen ylämäki, eli voisi sanoa, että soijaa pukkaa luultavasti kohta jo ihan kohtalaisen reilusti. Ja tuon mäen päällä näyttää tuolla näkyvän sitten se äsken kaipaamani 5. kappelikin. Ja ei olla nähty täällä liikkuessamme itse asiassa meidän lisäksi kuin 2 ihmistä. Tuossa yksi vene, niin kuin näittekin, oli rannassa ja siitä isäntä taisi lähteä kalastelemaan ja emäntä kävi tällä polulla. Et rauhallista täällä on. Ja nyt kun näin sanon, niin heti tulee pari ihmistä vastaan. Pistin siksi aikaa kamerankin, en viittinyt
heitä kuvata, niin jos eivät sitä halua. Mutta täältähän tää löytyy seuraava kappeli. Hienosti täällä korkean kallion päällä ja aurinko porottaa niin kuumasti, että nyt on otsa aivan märkänä. Ja ovi näyttää löytyvän tästä kohtaa. Tännehän täytyy mennä sisälle, tänne ei näe muuten. Ja kuvataan taas kerran ylöskin päin. Se yksi mikä täällä paistaa silmiin on siisteys. Joka paikassa on todella siisti. Tuossa viimeisellä kappelilla Jarkko kertoi mulle, että täältä löytyy hetken päästä näköalapaikka. Ja se on nyt varmasti toi tossa oikealla, kun siinä on tehty oikein tommonen, voisiko sanoa tänne päin, näyttäisi niin kuin melkein tanssilavalta. Ei siinä ehkä ihan sunnuntai-tansseja huomenna pidetä, mutta käydään nyt totta kai katsomassa, minkä näköistä tosta näköalapaikalta on kurkkia tonne Saimaalle. Ja nyt kun tähän tulee, niin en kyllä yhtään ihmettele, miksi just tää on valittu siksi näköalapaikan sijainniksi. Kyllähän tästä hienosti näkyy, varsinkin toi suunta on se, mihin näkyy tosi mahtavasti. Ja toi mollukka tuolla niin lämmittää nimittäin hienosti. Sääpalvelun mukaan täällä on 19 astetta, mutta mä väitän, että tässä lavalla on lähempänä 30. Semmonen havainto tästä matkan varrelta, että kyllä on tuommoista puhtaan vihreätä sammalta noin kivet täynnä. Et ei ole liikaa saasteita tässäkään saaressa, onneksi. Ja nyt ilmeisesti tullaan tänne saaren toiseen päätyyn, kun ainakin täällä tulee taas opaskylttiä ja taitaa täälläkin päässä olla grillikatos, kyllä. Sellainenkin löytyy. Ilmeisesti joo, täällähän on iso venelaituri ja kaikkea. Täällähän on enemmän oikeastaan vielä venetilaa kuin tuossa niin sanotun rannan puolella. Siitä löytyy käymälä ja roskispiste. Tästä löytyy tää grillikatos. Tuolla on tosissaan todella iso ja jykevä venelaituri. No joo, tämähän on ihan kunnon betoniponttoonilaituri, että siihen saa isommankin paatin ja näyttää pari paattia nyt olevankin. Sitten on tietysti puuvarasto, niin kuin yleensä näissä on. Sitten tää täytyy käydä katsoa mitä tänne suuntaan, kun tänne nousee tämmöiset raput. Niin jotakinhan täällä täytyy olla, ei näitä tänne huvikseen ole tehty. Nämähän jatkuu itse asiassa aika pitkälle tonne. Onkohan siinäkin käymälärakennus? Saattaapi olla. Tätä rappuahan jatkuu vaikka kuinka paljon. Mitäköhän täältä näitte päästä sitten oikein löytyykään, kun on tämmöiset tehty. Täältähän löytyy yksi tulipaikka lisää ja hieno sellainen. Mutta ei mennä ihan kuvaamaan sinne, koska siellä taitaa olla ihmisiä tulistelemassa, niin mennään vaan tuohon vähän lähemmäksi. Tai kuvataan sitten tonne rannalle päin siinä, ettei kuvata ihmisiä turhanpäiten, jos ei he halua kamerakuvaa. Mutta on kuulkaa mahtavalla paikalla. Täällähän on kunnon kallio jyrkänne. Ja joo, en mä yhtään ihmettele, miksi toi tulipaikka on just tohon tehty.
Aika korkea saari on toi vastapäinenkin tuolla. Siinä paljas kalliolakin nousee aika korkealle. Ja täältä löytyy nyt se opastaulun numero 6. Eli se risti, mikä oli ainoa ei-kappeli, mikä oli numeroitu. Se on ihan täällä kallion reunalla Saimaan vieressä. Siinähän se varmasti näkyy hienosti tonne järvelle päin. Se olisi taas perinteisen loppuhöpinän paikka. Tää oli taatusti erilainen video ja erilainen kohde kuin mitä tällä kanavalla on ollut aikaisemmin. Ja toivottavasti tykkäsit, vaikka se poikkeakin perussisällöstä. Mut kyllä oli itsellekin näkemisen arvoinen mesta ja mä en ole tosiaan koskaan ennen täällä käynyt, kun hyvin vähän on tullut Saimaalla veneiltyä, että enemmän tulee tuolla suppilaudalla liikuttua ja tää on sen verran kaukana, että tää olisi päivämatka tulla tänne suppaamalla. Mut ei mulla tällä kertaa sen enempää. Mä kiitän sua seurasta ja toivottavasti oot tilannut kanavan ja jos et oo, niin pistä tilaukseen. Niin nähdään seuraavan videon parissa. Se on moro!